huomenta päivää. Se on Tapio T. Terve, moro hei. Lähdin käymään kahvilla. Ralehki pihalle ja menoksi. Tervetuloa kyytiin. Aika tämmöstä huoletonta kesärandon elämää. Ajelin ja nautin. Kahvikuppi siintää tuolla 8 kilsan päässä. Ainoa huoli mikä mulla on, niin vähän jotain natinaa kuuluu takanavasta. Yksi ääni on se, että ketju hinkaa kyllä johonkin tuolla voimaansiirrossa. Säätöä kaipaisi, mutta mä pistän kameran tuonne Vappala rullatessa kohta, niin katsellaan ja kuunnellaan, että saataisiko se ääni niin sanotusti narulle. Ensimmäisessä klipissä sitä kuuluu polkiessa, seuraavassa klipissä Vappala rullaillessa. Ehkä parempi ettei lähemmissä 100 kilsan päässä kotoa käymään, jos ei halua satasta kävellä takaisin. Vapaalla rullatessa se säksäytys alkaa kovempana ja sitten kun alkaa polkemaan, niin se vähän muuttaa sitä luonnettaan, mutta ääni kuuluu koko ajan. Se on pikkuisen rasittavaa, kun haluais vaan ajella, mutta kuulet äänen. – 20 kilometriä ajettua, niin olen saapumassa kohteeseen. Tässä napaa missä kunnossa. Mitä rasvausta vaille varmaan. Ketjusta pintaruosteet pois. Katsos vaikka kaikki pyöriä menoksi. Erästä suurta ajattelijaa lainaten kahvilla navetassa käyminen on aina yhden takanavan väärti. On se kyllä jos tuo 1600 kilsan jälkeen posahtaa, niin vähän tylsää, mutta pyörähuolto on keksitty. Tänne on tehty kivistä tämmönen vuori. Täälläkin voisi tulla kahvit nauttimaan. Itse nautiskelin tuossa terassilla. Pihapiiri on kaunis. Ralehki on tuolla alhaalla. Kahvilarakennus on siinä. Tie 170. Vilkas loppukesän liikenne.
On ollut muuten vanhoja autoja ja kaikenlaisia moottoripyöriä ja karavaania ja tavallistakin autoa liikenteessä. Takanapa kahvit. Ja tämä reissu on selvä merkki siitä, että se on pyörähuollon paikka. Tarkoittaa vaan sitä, että tulevat hommat tulevina viikkoina hybridihommia. Onneksi on pyöriä mistä valita. Jospa se vielä kotimatkan kestäisi. Kyllä se pikkusen korpesi tuossa ensimmäisen 10 kilsaa aikana, että kääntyskö kotiin. Mä en jaksa tota ääntä kuunnella. Pitää lähteä Immerspyyn mäet ajelee sitten kun saa selville mikä tuon takanavan tilanne on ja sitten kun mahdollinen tilanne on selvitetty. Kun elämme heinäkuun viimeistä päivää on paikallaan pieni analyysi pyöräilykesän luonteesta. Jollekin kesille laittaa isot semmoset tavoitteet, että käydään ajamassa mahdollisimman pitkä brevetti. Tänä vuonna ei ole mitään brevetin mittatavoitetta ollut, kunhan on pari 200 ajanut tuossa varhaisella keväällä ja myöhäisellä keväällä ihan alkukesästä. Brevetelle saattaa vielä saumaa tulla tässä, kun syksy koittaa kohta. Muuten on ollut sellainen ajonautinto vuosi, ajonautinto kesä. Rallekin on olennainen osa kesää ja hyvin kestänyt tähän pisteeseen asti. Sillä hyvään väliin tulee tämmönen pieni huoltopaussi tälle. Sen lisäksi tää Rallekilla on ajettu, niin on tässä ollut sellaista Suomi-pyörän riemua kanssa. Sainpa spontaani idean ajaa pyörähuollon kautta ja käydä fillari sinne jättämässä. Ottivat huoltoon, nyt on siis perjantai ja olen maisemissa seuraavan kerran loppuviikosta, niin sitten kerkevät siihen mennessä tutkia mitä siellä on, jos siellä jotain vikkaa on ja vähän muutakin jarrupalahommia ja ketjukin oli kuulemma jo 0,75% venynyt, että hyvin on ajettu ketjun mitasta päätellen. Näin. Että miksei tarttua ongelmaan heti ja puuttua asiaan siinä vaiheessa, kun tilanne on akuutti. Jospa se vielä saisi seuraavalle reissulle, joka tässä jo kutkuttelee nurkan takana. Kahvia Ralekille. Palataan asiaan. Kaikenlaista näköjään voi pyörälle tapahtua. Tällä kertaa äänen syy todennäköisesti oli löystynyt vapaaratas. Sieltähän se ääni munkin mielestä tuli ja mekaanikon kertomus vahvisti tätä olettamaa. Mitä tulee siihen ääneen? Yleensäkin siis tuo vapaaratas, joka tässä on, se on hyvin hiljainen. Pientä sirinää pitää. Mä oon tässä ajanut nyt kohta 3,5 kilsaa. En ole kuullut ylimääräisiä ääniä vapaalla rullaillessa, en polkeessa. Niitä kuului sekä polkeessa että rullaillessa kaikenlaisilla nopeuksilla. Ajo sitten nopeasti tai hitaasti. Nähdäkseni tämä ongelma on nyt ratkaistu. Mennäänpä asfaltille ja ajetaan kovaa ja kuunnellaan naksuuko vielä. Sitten lähtee testikierros. Nopeutta oli 28 maksimissaan, mistä se lähti tippumaan 20. Ei ylimääräisiä ääniä. Kovasti oli silloin jo loppukesän vibaat ilmassa, kun isä herätti reilu 25 vuotta sitten, että lähdetäpä ostaa Ralekki. Hän on löytänyt sopivan. Tuossa se on jälleen kerran huollettuna. Valmiina uusiin aktiviteetteihin.
No niin, sulla on ruttiini. Niin, mulla on tämmöset... Mullapa ei ole enää ihmeempää sanottavaa tästä aiheesta tänään, niin jatketaan seuraavia aktiviteetteja kohti sitten. Ali!